Hei ja tervetuloa Rajyoga-kurssin viidennelle tunnille. Viides tunti on korkeimmasta sielusta ja se saattaa olla ehkä aika haastava tunti, mutta toisaalta äärimmäisen tärkeä tunti, missä opiskellaan yhteyttä sielusta korkeimpaan sieluun. Ja aikaisempi tunti oli draamasta. Ja draaman oppitunti on siitä tärkeä, että me opitaan näkemään isompi kuvio. Me nähdään, voidaan ikään kuin katsoa meidän elämää irrallisena tarkkailijana. Meillä on se laatikkomalli. Toki me ollaan siellä näytelmässä mukana, elämän näytelmässä. Käytetään sanaa näytelmä, mutta se on ihan aitoa elämää. Oikeita elämää, siellä on oikeita tunteita, mutta kun pystyn katsomaan elämää irrallisena tarkkailijana, voin olla helpommin kosketuksissa sisäiseen rauhantilaan, rakkauden, semmoisen sisäiseen viisauden tilaan. Ja tästä rauhan tasapainon tilasta tulen omaan elämääni. Ja tarkoituksena on nauttia elämästä niin, että siellä on aitoa onnellisuutta ja erotan, mitkä asiat tuovat surua minulle. Ja tänään puhutaan korkeimmasta sielusta. Sanotaan, että rakkaalla lapsella on monta nimeä. Korkein sielu, Jumala, Jahve, Allah, Shiva. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja tämän tunnin aikana pohditaan sitä, mikä on minun suhteeni korkeimpaan sieluun. Kuinka hyvin tunnen henkisen isäni ja äitini, joka on myös, voi olla myös minun henkinen opettaja. Hän voi olla myös minun henkinen ystävä. Kuinka hyvä suhde minulla on korkeimpaan sieluun. Korkein sielu ja minä sieluna voi luoda tämän Rajayoga-linkin. Ja tämä on oppitunti, joka opettaa minulle, miten Rajayoga eroaa monesta muusta meditaatiosta. Miksi Rajayoga-meditaatio ei ole vain pelkästään rentoutumisharjoitus tai mindfulness, missä ollaan läsnä tässä hetkessä. Vaan kysymys on yhteys korkeampaan. Ja kun tämä linkki toimii, meditaatiosta tulee dynaaminen. Meditaatio transformoi. Meditaatio voimaannuttaa ja meditaatio puhdistaa. Ja mitä se puhdistaminen tarkoittaa? Ymmärrän itseäni paremmin. Ja kun ymmärrän itseäni paremmin, voin ymmärtää myös muita. Ihmissuhteet paranevat. Elämässä on enemmän ymmärrystä, myötätuntoa, rakkautta ja pääsen eroon siitä, mikä häiritsee minun elämässäni. Kenties, mitä se on, kateellisuus, vertailu, kiukkuviha, pettymys. Jokaisella ne on vähän erilaisia asioita. Tämä yhteys korkeimpaan transformoi sielua. Että sieluun tulee aitoa onnellisuutta, aitoa rakkautta. Ja tätähän me kaikki halutaan. Mutta sanotaan, että tämä yhteys ei ole yhtä helppoa kuin tädin luona vierailu. Tädille voin soittaa Merja tädille ja sanoa, että sopiiko ensi viikolla tiistaina, että tulen käymään sinä ja sinä aikana. Ja se joko sopii tai ei, mutta voin sopia sen tapaamisen ja tulen. Tädin luona vierailu on helppoa, tai ystävän luona vierailu on helppoa, mutta miksi korkeimman luona vierailu ei olekaan niin helppoa? Koska yhteys onnistuu vain silloin, kun minä olen sielutietoinen. Ja ykköskurssin ensimmäiset tunnit ovat johdattaneet siihen, että harjoitan sielutietoisuutta,
näen itseni henkisenä olentona, rauhan ja rakkauden olentona, en fyysisenä olentona. En ole tämä fyysinen keho on instrumentti, mutta kuka minä olen? Se on se tärkein oppitunti, koska siitä seuraa myös se, että nyt voi linkkini yhdistyä korkeimpaan sieluun. Silloin kun me ollaan tasavertaisia. Raja-jooga ei ole palvontaa. Palvontaa tarkoittaa sitä, että kohotan toista. Korkein sielu on kaikkein korkein, kaikkein arvokkain. Mutta jos palvon, silloin nostan toista ja lasken itseäni. Yhteys ei toimi. Sen takia ensimmäinen askel on tulla sielutietoiseksi. Ja tässä sielutietoisuuden tasolla meidän yhteys toimii. Voin olla henkisessä yhteydessä korkeimpaan siinä sielutietoisessa tilassa, valon tilassa. Ja tämä kaikki tapahtuu ymmärryksellä ja älyllä. Siihen ei tarvita mitään muuta ja harjoitusta. Koska meillä on ne sanskaarat, tavat olla fyysinen minä. Fyysinen minä, kun minä suutun ja olen vihainen ja hermostun, silloin on vaikea meditoida. Oikeasti meidän otsalohkossa niin hermosäikeet on blokissa. Tämä on tieteellisesti tutkittu. Silloin kun suutun, tämä on jumissa, tämä ei toimi. Tulen tietoisesti siihen rauhan ja rakkauden tilaan. Ja otan askeleen pois kehotietoisuudesta. Nyt tämä alue toimii. Näin itseni sieluna, valo-olentona. Ja on sanottu, että yhteys korkeampaan on niin kuin sähkömiehen työtä. Kun on kaksi sähköjohtoa. Ja jotta se linkki toimii, niin mitä pitää tehdä? Tietämätön ehkä yrittäisi yhdistää ne kaksi sähköjohtoa, missä on vielä muovia ympärillä. Muovi pitää kuoria ja siellä pitää olla se metalli. Ja se yhdistyy. Ja meissä ihmisissä tämä muovi on kehotietoisuus. Kehotietoisuus täytyy poistaa minusta. Minun täytyy poistaa myös kehotietoiset ideat korkeammasta sielusta. Ja silloin, kun sielu kohtaa sielu, tämä on se Raja-jooga-linkki, joka on aitoa meditaatiota, joka kohottaa, joka on sitä kuningasmeditaatiota. Ja katsotaan näitä päivän slaideja. Laitan tämän päälle ja opiskellaan vähän näitä. Kerrotaan vielä näitä asioita hieman. Eli meillä on tämä viides oppitunti, joka on yhteys korkeampaan. Ja kaikki edeltävät tunnit, mitä ollaan opiskeltu, kuka minä olen, sielu, ymmärretään sielun, mielen, älyn, sanskaran toiminnalliset tehtävät ja nähdään myös, mikä on henkinen maailma, näkymätön henkinen maailma, mikä on fyysinen maailma. Ja sen jälkeen on mahdollista olla yhteydessä korkeampaan. Korkein sielu on niin kuin siemen. Jos minulla on siemen kädessä, niin siemenestä en välttämättä tiedä, millainen kasvi siitä tulee, paitsi jos olen puutarhuri. Kun minulla on puun siemen kädessä, se on pikkuinen siemen, mutta siinä puun siemenessä on koko puun tieto. Kaikki löytyy siemenestä. Korkein sielu on ihmiskunnan puun siemen. Siksi hän tuntee jokaisen sielun. Ja joskus voidaan ajatella, että korkein sielu tuntee parhaiten jokaisen sielun paremmin kuin minä itse. Hän on niin kuin henkinen isä ja äiti kaikille. Ja
korkeammasta sielusta käytetään monta nimeä. Jumala, Jahve, Allah, Shiva ja monta muuta nimeä. Ja joillakin saattaa olla oma lempinimi, Taivaan Isä, mikä sinulle on hyvä. Saattaa myös olla, että et ehkä halua ajatella Jumalaa. Toisille usein ollaan kursseilla huomattu, että pelkästään sana Jumala saattaa olla punainen vaate. Niin nyt on tärkeää, että käytät sitä termiä, mikä sinulle sopii. Ja jos tämä aihe tuntuu vähän oudolta, niin voit tarkastella, mitä mieltä olet tästä. Hindin kielellä korkein on Shiva. Shiva tarkoittaa kolmea asiaa. Piste, siemen ja hyvän tekijä. Siemen, siitä me puhuttiin, se on niin kuin puun siemen. Siemenessä on koko puun tieto. Kun katselen siementä, siemenellä on yhteys koko puuhun. Siemenellä on yhteys jokaiseen sieluun. Se tarkoittaa myös pistettä. Valo-olentona olen ei-fyysinen, valopiste, säteilevä tähti, niin pikkuruinen, niin pienen pieni, ettei sitä nähdä fyysisillä silmillä. Ja eri uskonnoissa yleensä tuodaan korkeimmasta jotain aspektia esille. On uskontoja, missä sanotaan, että korkeimmasta ei saa tehdä kuvaa. Se on itse asiassa oikein. Hänestä ei ole fyysistä kuvaa. Ja olen kuullut, kun ystäväni sanoi, että hän ei usko Jumalaan. Hän kysyi sitten minusta, miksi hän ei usko Jumalaan. No ei hän usko, että se on semmoinen, ainakaan semmoinen vanha mies, jolla on pitkä parta ja hän on tuolla pilven reunalla. No itse asiassa ei semmoiseen kannatakaan uskoa, koska sielu on näkymätön ja korkein sielu on myös näkymätön. Sielu voidaan ymmärtää, korkein sielu voidaan ymmärtää. Me puhutaan sellaisesta näkymättömästä todellisuudesta, joka on välillä hyvinkin näkyväinen. Korkein sielu on myös hyvän tekijä. Englannin kielellä tämä on benefactor. Tämä on sellainen aspekti, mitä Rajayoga-tieto opettaa. Korkein sielu ei koskaan tuo mitään pahaa. Sanonnat, mitä ehkä jossain ollaan kuultu, että Jumala antaa, Jumala ottaa. Rajayoga opettaa meille, että karma, kun me ollaan tehty vääriä tekoja, se tuo meille surua. Jumala ei tuo meille surua. Korkein sielu on puhdistaja. Se auttaa meitä puhdistamaan meidän karmaa niin, että voidaan kokea aitoa onnellisuutta. Hän tuo aina hyvää. Korkein sielu Jumalaa jossain uskonnoissa pidetään tuomarina. Rajayogassa ymmärretään, että tämä tuomarin rooli on niin kuin rakkauden rooli. Kun olen jonkun puhtaan, rakkaudellisen henkilön seurassa, silloin voi huomata, mitä olen itse tehnyt väärin. Ja tämä täysin puhdas peili auttaa minua poistamaan sen. Ehkä se katumus tuntuu vähän surulta. Miksi mä olen tehnyt näin? Mutta kun ymmärrän kokonaisuuden, olen iloinen siitä, että voin luopua teoista, jotka tuovat surua minulle tai tuovat surua muille. Puhutaan korkeimman sielun ominaisuuksista. Hän on rakkauden valtameri. Rauhan valtameri, onnellisuuden, puhtauden, totuuden, voiman, meri. Aloitetaan puhtaudesta. Puhtaus tarkoittaa viattomuutta, totuutta. Sellainen, joka on viaton ja puhdas, aivan niin kuin pieni lapsi. Siinä ei ole egoa. Siinä ei ole mitään, mikä satuttaa. Se on kaunis.
Korkein sielu on rakkauden valtameri. Kaikki ihmiset janoavat rakkautta. Rakkauden perässä juostaan. Ja fyysisessä maailmassa on rakkautta, joka satuttaa. Se antaa onnellisuutta, mutta me tiedetään, että se voi myös satuttaa. Koska fyysinen rakkaus voi muuntua kiintymykseksi. Kun puhutaan korkeimmasta sielusta, hän on aina puhtaassa tilassa. Tämä rakkaus ei satuta, se kohottaa. Korkein sielu on myös rauhan valtameri. Kun olen yhteydessä ajatuksen ymmärryksellä korkeimpaan sieluun, saan kosketuksen tuosta aidosta rauhasta, mikä on myös minussa. Aivan niin kuin tapaan jonkun henkilön, jolla on joku ominaisuus, mistä pidän. Se muistuttaa minua siitä. Jos on ollut tylsää pitkään ja on ollut vähän kurja elämänperioodi, niin on ihana tavata ystävä, jolla on huumorintajua. Se muistuttaa minua, että aina ihanaa. Ihanaa, että näille asioille voidaan nauraa. Korkeimmassa sielussa kaikki ominaisuudet on puhtaita. Ne muistuttaa minua minun alkuperäisistä ominaisuuksista. Mitä on puhdas onnellisuus? Kun käytän tätä sanaa puhdas, niin tarkoitan sellainen, mikä ei satuta. Se on sellainen, joka ei tuo surua. Se ei ole, se on ikuista. Onnellisuus, joka ei katoa. Henkinen onnellisuus. Kun saan kokemuksen, mitä on henkinen onnellisuus, se on onnellisuus, joka ei riipu aistielimistä. Siitä, mitä mä syön, mitä mä kuulen, mitä mä näen. Se on riippumaton tästä fyysisestä elementistä. Ja monet kurssilaiset kertovatkin, milloin he saavat ensimmäisiä kokemuksia. Spontaaneja kokemuksia korkeammasta on varmasti tullut koko elämän aikana. Toisille enemmän, toisille vähemmän. Mutta olen kuullut, kuinka radiokauppilas sanoi, että silloin huomasin, kun tuli onnellisuuden aalto ilman syytä. Mistä tämä tulee, semmoinen kupliva onnellisuus? Rajyoga, meditaatio, opettaa meidät olemaan yhteydessä siihen sisäiseen onnellisuuteen, joka on riippumaton siitä, mitä omistan, mitä ihmissuhteita minulla olen. Minä olen rauha ja rakkaus ja onnellisuus ja voin antaa näitä ominaisuuksia. Ja aivan niin kuin me sieluina, kun me tullaan tänne, niin me puhutaan tästä ihmisroolista. Minä olen nainen, se on minun roolinen. Saatan olla vaimo, sisar, erilaisia rooleja, opettaja. Joku on yrityksen johtaja jossain firmassa, erilaisia rooleja. Harrastukseen liittyen, uskomuksiin liittyen. Korkeimman sielun roolit. Hän on isä. Tämä on tuttu aspekti monesta uskonnosta. Puhutaan isästä. Isä on sellainen, joka antaa perinnön. Minkä perinnön korkein isä antaa? Hän antaa aidon rakkauden, aidon onnellisuuden. Se on se todellinen perintö. Ja isähahmo on monessa uskonnossa aika tuttu, mutta äiti ei ehkä täällä länsimaissa ole niin tuttu aspekti. Mennään Intiaan ja Aasian maihin, niin usein puhutaan korkeimmasta äitinä. Ehkä meillä löytyy tämmöinen konsepti niin kuin äiti maa. Se antaa tukea, mutta korkein sielu. Sielussahan ei ole sukupuolta. Vasta kun tulen fyysiseen kehoon, nainen, mies, tulee nämä sukupuolet. Ja ne ominaisuudet löytyy sielusta. Maskuliininen ja feminiininen ominaisuus on jokaisessa sielussa. Kuinka ilmennä niitä? Korkein sielu on täydellinen. Hän on täydellinen isä. Hän on täydellinen äiti. Mikä on äidin rooli? Äiti välittää pienistäkin
yksityiskohdista. Kaikki on hyvin. Hän huolehtii, hän antaa tukea. Aamiainen on syöty. Jos pieni lapsi menee kouluun, onko se lapsen velvollisuus katsoa, että jääkaapissa on ruokaa vai onko se äidin velvollisuus? Äiti katsoo, että lapsella on ruokaa. Me puhutaan henkisistä asioista. Äiti huolehtii siitä, että lapsi saa henkisen aamiaisen. Sen takia me meditoidaan joka aamu, että me saadaan se henkinen aamiainen. Ja jaksetaan hyvin koko päivä. Hän on opettaja, opas. Hiljaisuudessa voin kuunnella opasta ja opettajaa. Joskus olen tien risteyksessä, mihin suuntaan pitää kääntyä. Silloin on hyvä meditoida. Irrottautua tästä draamasta hetkeksi. Olla yhteydessä omaan itsensä sieluna ja yhdistää tämä linkki korkeimpaan sieluun. Oppia tämä puhdas yhteys. Ja tässä voin saada kosketuksia korkeammalta. Mitä minun tulisi tehdä nyt? Hän on ystävä. Ystävälle kerrotaan erilaisia asioita kuin isälle ja äidille. Ystävä on tasavertainen. Hän on myös rakastettu. Sellainen, jonka kanssa voin viettää kaiken ajan ja voin jakaa. Nämä kaikki on henkisiä ominaisuuksia. Ja kun tämä henkinen puoli on minulla tasapainossa, tulen fyysiseen maailmaan. Mä voin olla tasapainoisempi siinä omassa roolissani. Olenko äiti, isä, lapsi? Mitä sitten olenkaan? Ja kun olen tasapainossa henkisesti, teen parempia päätöksiä. Se tuo elämään rauhaa, kunnioitusta, itsekunnioitusta ja muiden kunnioitusta. Ja tämä linkki, niin kuin puhuttiin siitä kahdesta sähköjohdosta, kun se linkki toimii, niin sen itse asiassa tuntee. Sitä pitää pikkasen harjoitella. Ja joskus, ja aika pitkäänkin on sellainen tunne, että tuliko tämä kosketus Jumalalta vai oliko tämä minun omaa ajatusta. Hyvin hienovaraisia asioita. Ja Rajayoga-koulussa me kysytään aina seniorilta, jos ei olla ihan varmoja. Meillä on senioriopettajia. Ja se on kaunista Rajayoga-koulussa, että senioriopettajia löytyy monta. Ei vaan täällä Suomessa, vaan on sellaisia, jos täällä me ollaan harjoitettu yli 20 vuotta Rajayogaa, niin mennään seuraavaan. Englannissa on meidän seuraavat opettajat. Siellä on opiskeltu 40 vuotta. Sieltä sitten mennään Intiaan, siellä on opiskeltu yli 80 vuotta. Pitkältä ajalta on kokemuksia, mitä on olla siellä, kuinka olla yhteydessä korkeampaan siellä. Ja tämä puhdistaa surua, puhdistaa ikävää, puhdistaa syyllisyyttä, puhdistaa kaikkea sitä, joka tekee olosta raskaan. Sen takia, kun on ollut hyvä meditaatio, sen jälkeen on ollut niin kuin sitä aina valoa, keveyttä, rauhaa. Ja itsellä on jotain annettavaa muille. Se vastakohta on sitten se, kun olen kehotietoinen ja vielä huonolla tuulella. Toki voin olla kehotietoisena hyvälläkin tuulella. Siinä ei ole mitään pahaa, mutta se, että sitten kun suutun ja mukaan en niin usein, mutta sitä on harjoitettu, että ei suututa enää ja voidaan olla hiljaa ja tulla ihmisten kanssa kanssakäymiseen siitä kunnioittavasta tilasta, sielutietoisesta tilasta. Näin toisen sieluna ja minulla on silloin annettavaa. Tämä tuo sisäisesti voimaa ja se parantaa. Ja mikä tässä parantuu? Sielu. Medere sana tarkoittaa parantua ja sanotaan, että sana meditaatio tulisi tästä medere-sanasta.
Eli kerrataan vielä, jotta se yhteys korkeampaan onnistuisi, ensimmäinen askel on olla itse siellä tietoinen ja ymmärtää, että sielutietoisena millaisia ajatuksia minulla on, käyttää sielutietoista älyä. Ja siitä muodostuu sielutietoiset tavat, hindinkielellä sanskara. Ja tästä sielutietoisesta linkistä olen yhteydessä korkeimpaan sieluna. Kuka on valo-olento? Samanlainen valotähti kuin minä, mutta hän on aina puhtaassa tilassa. Ja missä me tavataan? Silloin kun tavataan joku, aivan niin kuin tädin kanssa, niin on tärkeää kanssa tavataan kuin teillä, meillä, kahvilassa. Missä me tavataan? Sieluna menen sielun maailmaan. Ikään kuin tämä on vaan, voisiko sanoa, leikkiä, ajatusleikkiä tai harjoittelen ajatuskuvioita, kuinka olen hetken poissa tästä materiaan maailmasta. Matkaan mielessäni palomereen, sielun maailmaan. Tämä on kaikkien sielujen koti. Ja siellä tämä magneettinen yhteys korkeampaan sieluun. Silloin mikään muu asia ei häiritse mielessä. Ja harjoitan sitä, että voin mennä kaiken tuolle puolen. Aivan niin kuin lentokoneella, kun lennetään, tarvitaan valtavasti voimaa, että moottorit pyörii ja petroliat päästään maan vaikutuksen yläpuolelle. Ja vaikka olisi rankka sade ja pilvistä ja pimeätä, kun menen pilvien yläpuolelle, siellä on aina auringonpaiste. Meditaatio tai samanlaista. Kun menen tämän fyysisen draaman yläpuolelle, siellä on aina auringonpaistetta. Henkisen auringonpaistetta. Voin kokea sen keveyden. Muistutan itseäni siitä, kuka minä olen. Mistä olen tullut. Ja minne olen matkalla. Se on se ensimmäinen askel. Irrottaudun turhista ajatuksista, siitä, mistä kaikista mitä juuri tein. Ja ei tarvitse selvittää edes, että miksi ja mitä. Ei tarvitse analysoida, vaan jätetään ne sivuun hetkeksi ja mennään selkeyden tilaan. Ja voidaan ajatella, että se on vaikka keskustelua Jumalan kanssa. Tai se voi olla tunne tai ajatus. Joskus vain istun hiljaa ja nautin siitä rauhasta. Tästä syntyy se oivallus. Ja meillä on vielä kotitehtävä tänään, eli aamuin ja illoin pidetään meditaatiohetki 10-20 minuuttia. Voin aloittaa vaikka 1 minuutista, 5 minuutista. Ja on ihanasti ajatella, että voin ajatella, että tämä onpas tämä kuva uusiksi tähän. Että tämä meditaatio on rakkaudellinen yhteys itseeni ja korkeimpaan. Ja aamulla kun herään, voin pestä toki hampaan, mutta ihan ennen aamiaista kaikkea, ensimmäiset ajatukset, mitä minulla olisi sielutietoisia. Olen yhteydessä siihen sisäiseen valo-olentoon, kuka minä olen, ja yhteydessä korkeimpaan. Tunnen sen turvan, kuinka olen korkeimman lapsi. Olen ohjauksessa, saan opetusta, henkistä opetusta, hiljaisuudessa. Olen rakkauden lapsi, rakkauden lähteen lapsi. Muistutan itseäni tästä. Itse ainakin välillä, kun meditoin ja ajattelen, että olen rakkauden lähteen lapsi, niin se tuo myös velvollisuutta, vastuuta, kuinka käyttäydyntään. Kunnioitusta. Ja traffic control on se, kun pysähdytään hetkeksi, ei vaan meditoida aamuin ja illoin, vaan pysähdytään hetkeksi pitkin päivää. Jotkut pysähtyvät kerran tunnissa, jotkut joka toinen tunti, vaikka se olisi vain minuutti, 5 minuuttia.
mutta tuon mieleen se kokemuksen, mikä minulla oli aamulla. Ihan kuin semmoinen helmin alha, mitä voin pitää koko päivän mittaan, että muistan olla sielutietoinen. Muuten se on niin kuin laskettaisiin mäkeä jollain kelkalla, missä ei ole jarruja. Elämä menee vaan ja illalla mä huomaan, että ai niin. Mä unohdin olla täysin siinä rakkauden, rauhan, tasapainon tilassa. Tai illalla, iltameditaatio, viimeiset ajatukset, ennen kuin se pää menee sinne tyynyyn. Ikään kuin skännään, käyn päivän läpi. Ja jos siellä on jotain korjattavaa, huomasin, että olin kehotietoinen, niin käyn tämän läpi korkeimman kanssa. Oh, huomenna mä teen eri lailla. Ja tarkoitus on myös puhdistaa itsensä pois kaikesta turhasta, ettei mennä nukkumaan jollain mielipahalla tai semmoisella harmistuksella, väsymyksellä, vaan semmoinen kevyt olo. Annetaan kaikki päivän tapahtumat korkeammalle ja koetaan olo kevyeksi. Ja tähän loppuun vielä niin kaksi tärkeää kysymystä. Tämä oli tämä ensimmäinen osio kurssista. Mitä kurssi on opettanut minulle? Ja mitä hyötyä on meditaatiosta? Ihan vain henkilökohtaisesti minulle. Mikä on ollut se asia, joka on ollut minulle tärkeä? Ja meillä on tämmöinen ihana aktiivinen urheilija, hänen nimensä on Satu. Ja Satu aina sanoo, että urheilussakin niin tiedetään, että miksi kannattaa herätä aamulla kello 5 juoksemaan ja mitä hyötyä siitä on. Että täytyy olla selkeänä ne hyödyt. Ja joskus olen oppilailta kysynyt, että mitä hyötyä tästä on sinulle. Ja ne tulee kun apteekin hyllystä. Mitä hyötyä on meditaatiosta? Kun nämä on selkeästi mielessä, se myös motivoi minua meditoimaan. No niin. Kiitoksia teille kaikille ja voitte ilmoittautua kakkososaan, jos aihepiiri vielä kiinnostaa. Kakkososassa käydään läpi enemmän syvällisesti rajyoga-filosofiaa ja käydään läpi karmaa, mitä karma on. Niin ei muuta kuin tervetuloa jatkossakin mukaan ja muihin ohjelmiin, mitä meillä on. Nythän on tulossa viikonloppuna. Meillä on Raksabandan juhla ja sisar Mani on Englannista vierailemassa ja hän on semmoinen esimerkki henkilöstöstä huokuu sielutietoisuus ja hänestä huokuu se, että se yhteys korkeampaan todella toimii. Niin jos teillä on mahdollisuus osallistua ohjelmiin netin kautta tai sitten ihan tulla tänne paikan päälle, meillä on Cafe Ekberin Ekberi Extrassa tilaisuus sunnuntaina. Mutta siitä on varmaan teille tullut materiaalia. Sunnuntaina kello 11 muistaakseni se oli. Niin, mutta muuten ihanaa päivänjatkoa ja ihanaa elämää näillä meditaation opeilla. Moikka!